Miten tehdään autohuollossa hyvin lisämyyntiä? Sehän on monesti semmoinen kysymys, jota me mietitään ja me tiedetään, että siinä on niin hirveän hyvä potentiaali. Että jos me ajatellaan, että me pystyisimme vaikka myymään huoltokäyntien yhteydessä 5 eurolla per läpimeno enemmän, niin on aika helppo laskea, että paljonko siitä syntyisi lisää liikevaihtoa. Ja semmoinen tavoite esimerkiksi tarkoittaa sitä, että joka 10 asiakkaalle pystyttäisiin myymään 50 eurolla lisää, joka ei sitten kuitenkaan sen huoltokäynnin yhteydessä ole niin hirvittävän iso summa. Nyt kuitenkin hyvä kysymys on se, että miten sitä lisämyyntiä tehdään ja minkälainen on hyvä myyjä ja mitä se myyntityö oikeasti on. No hyvä myyntityöhän on sitä, että me pystytään tunnistamaan asiakkaan keskeiset tarpeet ja tarjoamaan sille jotakin semmoista ratkaisua, jota se ei välttämättä itse ole vielä osannut miettiä. Eli me pystytään auttamaan sitä asiakasta niin, että se asiakas kokee saavansa lisäarvoa sille huoltokäynnille. Vaikkakin se voi olla, että se maksaa muutaman kympin enemmän kuin mitä se oli alun perin suunnitellut. Ja siinä tapauksessa syntyy sekä lisämyyntiä, mutta toisaalta syntyy myös erittäin hyvä asiakaskokemus. Eli me saadaan niin kuin 2 kärpästä yhdellä iskulla. No mitä se sitten tarkoittaa, että me päästään tähän tilanteeseen? No se tietysti edellyttää sitä, että meidän pitäisi miettiä vähän, että miten niissä asiakaskontaktitilanteissa se myyntikeskustelu avataan. Että miten me saadaan se dialogi auki ja siinä parhaiten toimii avoimet kysymykset. Haasteenahan meillä autohuollossa on se, että me useimmiten kysellään siltä asiakkaalta siitä autosta ja me ei olla niin hirveän kiinnostuneita itse siltä asiakkaasta, joka kuitenkin on se maksaja, se ihminen siinä tilanteessa, joka käytännössä ne palvelut ostaa ja sen tarpeita me tyydytetään. Ja tarkoittaa siis sitä, että meidän pitäisi miettiä, että mitä me tehdään missäkin asiakaskontaktin vaiheessa. Miten me esimerkiksi niin avataan myyntikeskustelu ajanvarauksen yhteydessä, joka siinä mielessä on yksi parhaista hetkistä tehdä lisämyyntiä, koska silloin me ei olla vielä lukittu sitä huoltoon käytettävää aikaa ja meillä on siinä mielessä niin kuin pelivaraa sen huoltovarauksen suhteen. Miten me avataan myyntikeskustelu silloin, kun se asiakas saapuu aamulla siihen tuomaan sitä autoa? Mitkä on ne jutut, miten me päästään siihen asiakkaan tarpeeseen kiinni ja päästään oikeasti niin kuin keskustelemaan vähän laajemmalti siitä auton käytöstä. Ja mitä me tehdään sitten siinä vaiheessa, kun me luovutetaan se auto asiakkaalle? Et miten me silloin voitaisiin vielä ottaa se myyntikeskustelu näppärästi siihen keskusteluun mukaan niin, että se ei tunnu asiakkaasta tyrkyttämiseltä, vaan niin, että me selkeästi yritetään ratkaista sen asiakkaan ongelmaa. Nämä on hyviä kysymyksiä. Näihin löytyy itse asiassa paljon ratkaisuja, jos lähdetään treenaamaan huollon myyntiprosessia ja yhdistetään proaktiivinen myyntityö jo siihen työhön, mitä me tehdään siinä huollon asiakaspalvelussa. Ajanvaraukseen, auton vastaanottoon ja työn luovutukseen voidaan hyvin yhdistää sellaisia kysymyksiä, jolla me mahdollisesti päästään sinne myyntikeskusteluun. Ja yksi semmoinen hyvä tavallaan tippi, minkä voisin antaa tähän videon loppuun, niin on se, että miettikää esimerkiksi tilannetta, kun se asiakas tuo aamulla auton huoltoon ja me kysytään siltä lupaa pyyhkien sulkien vaihtoon. Millä sanoilla se tehdään? Kysytäänkö me, että saadaanko vaihtaa pyyhkien sulat? Vai kysytäänkö me esimerkiksi, että koska ne pyyhkien sulat on viimeksi vaihdettu? Miettikää sitä, että mikä ero näillä 2 kysymyksellä on ja minkälaiseen keskusteluun siitä pyyhkien sulkien vaihdosta se mahdollisesti meitä ohjaa sen asiakkaan kanssa. Hyvä. Mutta hei, jos haluatte oppia huollon lisämyynnistä enemmän, niin olkaa yhteydessä ja katsotaan, miten me voitaisiin valmennuksessa edetä.